Nyt on 28. päivä ja kello on 12.40 ja me ollaan tuolta tultu Suomen puolelta. Me ollaan nyt Norjan puolella. Tonne menee Norja. Marisa ottaa kuvaa. Täällä on täällä kameralla ja nää. Täällä on upeita tunturi ympäri ämpäri joka puolella. Matka jatkuu. Norjan seikkailut odottaa. Ei vielä tiedä, että mitä kaikkea nähdään täällä. Täällä Norjan puolella ollaan ja Näätämön joki virtaa vuolaana ja voimakkaana. Tässä on hienot tämmöiset koskenkuohut. No niin, ollaan Norjan puolella Näätämössä ja Näätämön joki kuohuaa tuolla vieressä. Valtava mahdoton kuohu. Siinä on koski, oikein kunnon koski. Mennään kohta sillan yli ja katsotaan sitten, käydään kuvaamassa vähän tätä koskea tarkemmin. Käänny vasemmalle. On tosi hieno. Tuolla alhaalla olempana oli tämmösiä kuvaustasanteita molemmin puolin. Jatka 39 kilometriä. Tässä on Skoltefossenin putous eli Näätämön joesta. Tällainen putous tai koski. Tässä ollaan, niin on tosi upea paikka. Näkee kuinka vahva ja voimakas toi on toi koski. Voimakkaat pyörteet, valkopäät menee sinne. Tosi hienon näköistä. Tässä meinaa ihan paniikki iskeä, kun näkee nuo kauheat kuohut tuolla alapuolella jalkojen alla. Tässä on tämmönen vitillä, minkä päällä voi seisoa. Ja kuohut menee tuolla alla. Hurjaa. Täällä jalkojen allakin kuohuu kuin viimeistä päivää. Tää silta on rakennettu niin, että tässä pääsee kosken päällä kävelemään. Täällä on kauheat kuohut. Hirvittää oikein, kun kävelee tämmöisen kuohun päällä. Pohjassa vähän perhosia. Me heikottamaan. Pelottaa, että putoaa tuonne. Ollaan matkalla Pykeijaan. Tässä matkalla näkee näitä hienoja tunturimaisemia. Tuonne pitkälle silmän kantamattomiin näkyy vaan tuntureita. Luntakin vielä näkyy. Nyt ollaan täällä menossa Pykeijaa kohti. Täällä matkalla on tällaista upeaa maisemaa. Toi kaide peittää kyllä nyt ton maiseman tuolta. Kaide menee kuin piiloon. Joo. Täältä näkyy... Jatka 34 kilometriä. Näkyy noita
tuntureita ja sitten näkyy tämmösiä vesialueita. Että upeat. Vieressä on jyrkät kallioseinämät ja täällä toisella puolella upean näköistä maisemaa. Joo, täällä on tosi upeat maisemat. Kuvataan näitä tuntureita täällä. Laitetaan vähän suurennusta. Näkyy kuinka täällä on joka puolella tätä kalliotunturia. Kallioisia tuntureita. Menee tonne pitkän matkan päähän. Upean näköistä. Upeita maisemia. Pykejää, Norjan Pykejää mennään. Täällä on koko ajan niin upeeta, että tästä ei tule mitään tästä meidän matkasta, kun me kuvataan ja pysähdytään koko ajan. Ja tosi upeeta. Niin erilaista tää maisema täällä kuin Suomessa, niin saa nähdä sitten, että kuinka myöhään ollaan tänään majapaikassa. Meillä on täällä positiivinen ongelma, että on niin paljon kuvattavaa ja hienoja maisemia, että kaikkea ei voi taltioida, että matka ei edisty ollenkaan. Ollaan ihan alkutekijöissä tässä matkalla, mutta tää Norja on kyllä kaunis maa. Todella upeata, kaunista maisemaa joka puolella. Katsellaan, minne kameraan voi kääntää. Ja tuolla edessä sitten kaukaa näkyy lumiset huiput. Täällä Pohjois-Norjassa, täällä itäpuolella, niin täälläkin on niin upeita maisemia, että Marra-Lisan kanssa nyt tehtiin sellainen päätös, että me joudutaan karsimaan näitä maisemia pois, että me ei voida koko ajan pysähtyä kuvaamaan, että pikkusta karsintaa pitää tehdä, että täällä on niin upeita maisemia, että ei voida koko ajan kuvata. Mutta on kyllä niin kuin upeeta, että suomalaisena kun asuu siellä tasamaalla, on Suomessakin kaunista, mutta jotenkin nämä tunturit, tämmöiset vuorimaisemat, ne kiehtoo ainakin mua tosi paljon. Se on tosi upean näköistä. Tuolla niitä on joka puolella. Ollaan edelleen matkalla Pykejää ja tässä on Pykköjän vuono. Tosi upea. Nämä videokameran kuvat ei näytä oikeutta näille maisemille. Nyt on vähän tämmönen utunen ja pilvinen päivä, mutta silti nämä näyttää tosi upealta. Mä vähän zoomaan sitä, niin näkyy tuolta. Tosi hienon näköistä. Menee tonne joka puolelle. Lumiset huiput siellä ja täällä matkalla Pykejää. On kyllä upean näköistä. Joo, täällä on meillä ongelmia, että mitä me kuvataan, että tosiaan muutamat upeat kuvaamatta, kun ne tulee niin nopeasti, eikä viitti kameraa pitää koko ajan päällä, kun pitäisi koko päivän saada kuvata. Muuten tää akku loppuu, jos on jatkuvasti päällä. Pitää välillä sammuttaa, että sit saa koko päivän kuvata ja sitten illalla majapaikassa lataa akun taas täyteen. Upean näköistä täällä meillä. Lumisia vuoren huippuja, lumiläikkiä siellä täällä. Noussaa ylös, laskeudutaan alas ja Pykejää matkalla ja sitten nähdään aina kaunin näköistä vettä, jokea ja järveä ja mitä kaikkea. No niin, täällä on pieni lämmittelyjumppatauko. Täällä on tosi kylmä ilma. Täytyy välillä vähän lämmitellä, että veri kiertää. Nyt ollaan jäämerellä.
rannalla, tuolla alhaalla on jäämeri. Tuolla menee joki alla. Näette, että siellä menee joki alla ja laskee tuonne virtaan. Laivoja menee tuolla muutamia, mutta ei täällä kamerassa näkyä. Jutusta tuolla kaupalla. Täällä on tosi kyllä. Oi kun on kyllä. Nyt me tullaan Pykejaan. Pykenes. Pykuines. Byökkakt. Mitenhän se lausuttaa saameksi? Tää on Pikku Suomi. Jäämeren sauna. Oho, täälläpä siis oikein sauna. Katso, kaunis pikku kylä. Vau, miten hieno kylä. Ai ai ai. Oi, että miten kaunista. Se on tässä Jäämeren lahukassa. Voi, voi, voi. Voi veljet taas. Onpa kaunis pieni kylä. Hieno ranta. Niin. Tätä ei näe nyt tästä, kun se on kaide edessä taas se auto. Kyllä. Auto tulee vasta. Missähän täällä nyt sitten pitäisi ajella? Mennään vähän eteenpäin, katsellaan mitä täällä on. Tämä on varmasti tämmöinen kalastajakylä, joka elää kalastuksesta aika paljon. Mm. Täältä saa niitä Jäämeren jättirapuja. Joo. Ihan ihan sieviä pikkumökkejä. Osa on isompia taloja, mutta... Taloja näkyy. Tää pitää ruokaa. Täällä pitäisi olla. Opis tuolla paljon. Siinä oli kuivumassa jotkut kalat. Okei. Okay. Siellä on pieni kalastusvene. Tästä me varmaan tarvii kääntyä tuolla toisella puolella niitä enemmän niitä rakennuksia oli. Mennään katsoa sen. Ajetaan tää päästä päälle. Siellä on paljon menää. Kalastaja, laivoja, veneitä.
erikoinen kylä, eikö se? Mikä pomppu? Tästä tulee nää pomppu. Kuski innostui kattelemaan vähän liikaa tota maisemia, niin tuli pomppu. Kyllä. Ja minä olen nyt tällä kertaa kuski, vaimokuva. Vaimo on parempi selostaa ja kuvaa. Lähdetään tuonne oikealle. Sonnevartsdämper. En tiedä mitä tarkoittaa. Erikoisen näköisiä nämä talot. Ihmettelen, että mistä on puusta ne on rakentanut, kun eihän täällä kasva edes puita. Mistä ne tuo sitten ne puut? Ne on pieniä puita, mitä täällä kasvaa, mutta jos ne on jostakin muualta, en tiedä. Jos niitä on tuotu sitten jostain laivalla vaikka sitä puuta tänne. En tiedä. Saadaan ne maateitäkin pitkin. Etelä-Norjassa kasvaa puita. Niin. Kunnon puita, mutta täällä pohjoisessa nämä puut on vähän. Mutta luulisin, että meren kautta se tulee nopeammin ja helpommin. No, sekin voi olla niin. Katoppas, tässä on joku nääriputikken pohjoisessa. Mikäköhän kauppa se on? Se on tämmöinen tavallinen tavarakauppa. Saa alkamatta. Saunafestivaali. Meillä on vaan euroja takataskut täynnä, mutta en tiedä tätä. Käykö ne täällä? Katsotaan, mitä täältä lähtee. Bistro, siellä on joku ravinteli. Sieltä saa ruokaa ainakin. Terveisiä kouluun. Okei. Siltä näyttää. Tuolla on joku pubi, kahvila. Onkohan Johannes Fest of Globo täällä? Ei taida olla. Se on jossakin hiihtävässä. Täällä vaan kalastetaan. Täällä Marilisan kanssa, vaimon kanssa, Pykejassa. Sanotaan, että tämä on pikkusuomi. Just tuttelin tuon bistron tämmöisen ravintolan. Ollaan pikkuravintolassa, ruokaravintolassa, niin kaveri osasi hyvin norjalainen suomeen, niin sanoi, että täällä on paljon suomalaisia, suomen sukuisia. Ja nämä on norjalaisia, mutta suomen sukuisia. Tämän Pykejan kylän nimi on Byykkenes, pikkusuomi. Se sanoi, että 40% näistä norjalaisista puhuu suomea, kun melkein kaikilla on joku Suomi-side täällä, tai side suomalaisuuteen. Sen takia ne sanoo, että tämä on pikkusuomi. Eli nyt ollaan pikkusuomessa. Ja otettiin tämmöinen hieno poroannos, kohta tulee tähän. Syödään täällä. Sitten näkyy vähän mainosta, mitä tältä Pykejän kylästä löytyy, erilaisia palveluita. Täältä voisi lähteä kuningasrapusafarille, vuokrata veneitä. Täällä on sitten jopa sauna, voisi uida jäämeressä, merilohen pyyntiä ja niin poispäin. Täällä on tosi paljon tämmöistä turistiin liittyvää palvelua. Ja toi ravintolan pitäjä tai joku siinä henkilökunnan kaveri sanoi, että täällä on näitä merikotkia. Kysyikin, ollaanko nähty, on ei ole vielä nähty, en tiedä nähdäänkökään. Oli erittäin maistuva pororuoka, syötiin poroa.
Tässä vielä näkyy tätä jäämeren lahukkaa. Mikä tää nyt oli nimeltään tää vuono, en muista, mutta tää sanoi tää bistron ravintolan pitäjä, että tää ei jäädy talvella ollenkaan. Että tässä pysyy sulana vesi, kun Olfirta lämmittää merivettä. Tässä näkyy Pyköjän kylässä taas tätä merenvuonoa. Jäämereltä tulevaa vettä ja aallot huuhtoutuu kivasti tuohon valtavan hienoa hiekkarantaa. Pitkän matkaa hiekkaa tässä rannalla. Siellä hiekkarannan reunalla näkyy poronjälkiä. Ne on tepastellut tuossa rannalla. Sadan metrin päästä käänny vasemmalle. Upeat sumut. Joo, sumussa tuolla noi tunturihuiput. Niitä ei paljon sieltä näy ton sumupilven takaa. Käänny vasemmalle. Tässä näkyy näitä tunturikallioita ja ihan on tuolla nuo huiput jo lumessa, ei lumessa, kun tuossa on sumussa. On siellä luntakin kyllä, ei sen puoleen. Täällä on semmonen vähän tihkuinen päivä. Vettä tihkuttaa, on kosteutta ilmassa. Sen takia sitä sumua sitten kerääntyy tuonne ylös. Ollaan täällä Kirkkoniemeen päin menossa kohta. Ei ole kovin pitkä matka sinne. Tässä matkalla on tällaisia hienoja vesiputouksia. Vuonoon laskeutuu toisesta vuonosta vesi. Täällä on aika jylhän näköiset vielä nämä kalliot ja nämä tunturit täällä ympärillä. Sitten mä lähden katsomaan sellaista bunkkeria. Täällä on näitä sodanaikaisia korsuja. No niin, tässä lähtee tämmönen pikku polku, missä on jotain korsuja. Siinä on varoituskin, että voi olla vaarallista. Katsotaan, mihin tää polku johtaa. Täältä rupeaa paljastuu tällaisia rakennelmia. Täällä oli saksalaisia sotilaita silloin sodan aikana. Niillä on ollut täällä jotain tukiasemia. Uskallankohan mä mennä tonne alas asti. Sisälle näkyykö täällä mitään? On vaikea, kun tää on niin matala. Täällä ei voi seisoa edes. Mikäs kammio täältä aukeaa? Tämmönen yksi iso huone. Harmi, kun ei ole nyt valoa. Katsotaan, saanko mä tähän mun puhelimesta vähän valoa. Et sit vähän erottuisi, mitä täällä oikein on. Noni. Näkyyks nyt vähän se. Täällä on pienet penkit. Tollaset. Ja täällä sitten muuta olekaan. Tää on semmonen seisomakorkeus tässä huoneessa, mutta tää käytävä tänne bunkkeriin oli aika ahdas ja matala. Niin kuin näkyy. Mä oon kyykyssä täällä korsussa. Eikä tässä mahu seisomaan. Noi. Sitten täältä löytyy toinen. Katsotaan, minkälainen rakennelma tässä. Täällä on tällaisia säkkejä, joilla se on vuorattu toi ympäriltä ja tämmöiseen hiekkavalliin rakennettu rakennelma. Täytyy vähän varoa, kun on kiviä alla, ettei kompastu. Täällä on näköjään semmoinen tähtäysikkuna. Siitä avautuu niinku molempiin suuntiin.
selvästikin tota aukko. Sieltä jo tulee joku saksalainen perässä. Täällähän on tosi kapea ja matalaa. Miten ne ukot on mahtunut täällä oikein ryömimään näin pienissä poteroissa? Vähemmän ruokaa, niin oli pieni. No niin, tässä ollaan nyt tämmöseen tähystysaukkoon. Täältä on hyvät näkymät tonne vuonolle. Ja tonne tunturille myös, että jos sieltä se vihollinen tulee. Täältä oli myös toiseenkin suuntaan, mutta tästä ei näykään mitään muuta kuin mettää. Ja tällaisia täältä löytyy. Tää vielä jatkuu sen verran, että se tulee ulos täältä toiselta puolelta. Tämmönen poterorakennelma täällä. Tässä näkyy taulu, joka esittelee Kirkkoniemeä. Siitä näkyy kuvassa Kirkkoniemen kartta. Sieltä näkyy Suomen puoli, Suomen kartta, Venäjän puolella Venäjän kartta. Ja sitten tätä Norjan aluetta. Ja tässä on sen alueen näitä nähtävyyksiä. Pykejän kylä, jossa me käytiin. Neiden eli Näätämö. Sitten on Pasvikdalen ja Grense Jakobselv. Tämmösiä kohteita täällä Kirkkoniemessä on. Tuonne Kirkkenies, Kirkkoniemi ollaan just nyt menossa. Kyllä. No niin, nyt me tässä tullaan kohta Hessengiin. Ja tästä käännetään pian sitten Kirkkoniemen suuntaan. Täällä on tämmösiä kivan näköisiä taloja paljon täällä Hessengissä. Täällä on aika iso kylä. Huoltoasema. K-Circle. Diesel maksaa 22 kruunua. Norjan kruunua siis. Essokin löytyy. Täällähän on kaikenlaiset kaupat. 300 metrin päästä. Eli nyt ollaan tässä ihan Kirkkoniemen, tuolta näkyy esitekin tai teksti Kirkkenes. 500 metrin päästä jatka liikenneympyrästä suoraan. Kirkkoniemi. Täällä on museo, missä on tätä sotilashistoriaa. Tää on Sörvarangin kunnan pääkaupunki. Tää sijaitsee täällä Niemimaalla. Tässä näkyy tämä nimikyltti. Täälläkin on taloja tuolla vuoren päällä ja täällä alla ja oikein nätin näköinen kaupunki. 800 metrin päästä käänny oikealle. Täällä asuu noin 10 000 asukasta. Täälläkin on turistihotelleja. Hienoja taloja tuolla ylhäällä kallioilla, oi että. Täältä on upeat näköalat ympäri kaupunki. 300 metrin päästä käänny vasemmalle. Voi miten ihana pinkki talokin löytyy täältä välistä. Tos iloisen pirteä talo täällä kaikkien harmaiden keskellä. Ihana punainen talo. Tuolla näkyy jotain keltaista. Tähän se on. Käänny vasemmalle.
Tää näyttää todella kauniin näköiseltä kaupungilta. 600 metrin päästä, käänny oikealle. Jännä kaupunki, että täällä ei ole kyllä yhtään kerrostaloja. Mä en ainakaan nähnyt. Nämä rakennukset kyllä voi olla 2 tai 3 kerroksisia, nämä puutalot. Mutta ei täällä mitään kerrostaloja. Kaikki on puusta rakennettu. Ehkä jotain julkisia rakennuksia on. Tossa on joku betonitiilitalo, mutta pääsääntöisesti ne on puisia kaikki. Onpas kauniin näköistä täällä. Tästä tulee jotenkin mieleen koko ajan se Itävalta, kun käytiin siellä. Vähän saman tyyli. Niin. Jos se vuoristot tekee ihmisestä tietyn tyylisiä, kun sielläkin on vuori. En tiedä. Käänny oikealle, sitten saavut määränpäähäsi. Tehdään ihan pikkunen kävely tähän Kirkkeneesiin, Kirkkoniemeen. Katsotaan, tuossa on pikkunen kävely, joka on rakennuksen takana. Tää on muuten UIT Norges Arktiske Universitet, eli Norjan arktinen yliopisto. No, me mennään tästä tien yli. Tuossa on semmonen mukava kävelykatu, niin katsotaan sitä ja tehdään semmonen iltakävely tässä ja vaimon kanssa laitoon auton ovenkin lukkoon ja sitten vaimo kyseli laitoon ja sitten mennään eteenpäin ja tosissaan käydään vähän katselemassa mitä tässä on ja sitten lähdetään majoitukseen nukkumaan. Tää on tämmönen pikkunen 10 000 asukkaan kaupunki. Ihan kunnon. Tässä on tää kävelykatu. Täällä laitetaan liikkeitä kiinni. Tämmönen kävelykatu, ihan autio. Ketään ei näy. En tiedä mihin saakka nää on auki täällä nää systeemit. Täällä on kaiken näköistä. Terminaali B siinä. Tää ei olekaan semmonen patikkaretki ollut vielä. Tästä on tullut tämmönen vähän erilainen reissu, mutta sehän voi muuttua vielä, kun tulee paremmat kelit. Täällä on aika viileet. Katsotaanpas, mitä me löydetään täältä. Tultiin tänne Kirkkeneisiin, Kirkkoniemeen tosissaan pyörähdettiin vähän, katseltiin ja käytiin vähän kaupoillakin. Ja nyt tultiin katsomaan vähän tällaisia erikoisia paikkoja. Mutta täällä ei ollut sitä, mitä me etittiin. Me etittiin semmoista hienoa merenrantaa. Olihan tuolla merta, mutta siinä oli taloja päällä. Hienoja ja vähän vähemmän hienoja. Mutta nyt täytyy tehdä silleen, että kello on Suomen aikaa 19.51, eli melkein ilta 8. Nyt lähdetään ajelemaan takaisin majapaikkaa ja sitten huomenna on uusi päivä ja uudet seikkailut. Ei tiedetä vielä, että välttämättä minne lähdetään ja mitä tehdään. Katsotaan sitten huomenna. Hyvää yötä Jeesus myötä.